Papusen Paskiainen. Minulla on asiaa. Siitä... Tällainen veroministeri ei voi kävellä kadulla rauhassa. Ihmiset En kommentoi. Pitää viemäreissä luvata. Ja Suomessa on sentään korkeampi verotus kuin muissa OECD-maissa keskiväärin. Ja se on sentään minun ansiotani. Euroopassa odotetaan kauhulla sitä, jos Suomi liittyy EEC:hen, koska savolaiset kulma ovat alkaneet leipomaan jo kalakukkoja ja kalakukot ovat pakkasessa odottamassa vuotta 1992, jolloin tämä kalakukkojen maihin nousu pitäisi tapahtua Eurooppaan ja näin ollen pizzerioita ja kaikkia muita läskisoossipaikkoja uhkaa luultavasti Euroopassa konkurssiaalto ja näiden ravintoloiden tilalle tulee runsas lukuisa määrä näitä suomalaisia savolaisravintoloita, kalakukkoloita. Ja muukalaislegionasta karannut hullu haluaisi muuttaa Suomeen, koska hän on kuullut, että täällä esitetään pehmoporno-elokuvia kovasti ja kulttuuriministerikään ei ole katsonut elämässään kuin yhden elokuvan ja sekin on pehmopornoa. Ja tämä äijä ei ole nähnyt, tämä muukalaislegionalainen ei ole nähnyt naista 5 vuoteen ja siksi hän haluaa muuttaa tänne. Ja myös eräs toinen Espanjan rikkain henkilö San Miguel haluaisi muuttaa Suomeen. Hän on laskenut, että hänen rahansa riittäisivät täällä kalliissa kotimaassamme jopa viikon verran, mutta olisipa sitten yksi kokemus enemmän. Hyvää iltaa ja tervetuloa taas Puteespesiaaliin. Ja tänään meillä on tässä sama yleisö kuin aina ennenkin ollut. Kilpailijat nimittäin, nämä on hyviä kilpailijoita. Ja nyt meillä on tässä tällainen nukke tai tällainen patja. Ja tähän niinku tuohon noin pitäisi yrittää jollakin tavalla pinkispallo saada ja lähdetään nyt sitten liikkeelle. Tuossa sitten tuo. Aloita ihan tuo. No niin. Ja rähmä sinne meni. On epäonnistu yritys, ei mitään, sellaista se on. Ja Pate sitten, kaita sitä seurausta. Antaa mennä vaan, nopeasti. Ei ihan mennyt. No, ei mitään. Palloja riittää ja seuraavaksi uusi. Ja jälleen epäonnistumista toisen perään. Ei mitään. Siitä vaan ja tuossa suu. Antaa mennä. Nonni. Siinä sitä taas olla. Johon minä sanoinkin äsken teille, että tämä kilpailu paljastuu siihen, että jollakin tavalla pitää saada tämä pallo tänne näin. Elikkä minä nappan tuosta kiinni ja survin se pallo sinne. Että tämmöstä. Ja ei muuta tällä kertaa. No, terve vaan. Menevälle kiireiselle naiselle auto, tukan kuivaa ja yhdistelmä. Nyt kesähintaan
Vain kellistä. Kelle! Tanskalainen, suomalainen... Tanskalainen asuu siellä. Kelle! Kelle! Suomalainen, ruotsilainen, islantilainen, amerikkalainen, kanadalainen, saksalainen, ruotsilainen. 2 ruotsilainen, niin. Ja vielä englantilainen. Meni Tanska. Ostin iso kasa musta paskaa. Ja arvaks mitä? Suomalainen unohti sinne. Tervetuloa tänne kristillisen puolueen puoluelörttiin. Me olemme kokoontuneet tänne nuorten lampaiden kanssa. Sanokaa päivää. Me olemme kokoontuneet, koska me olemme niin tuohduksissamme tästä seksin ja pornografian aallosta, mikä joka tiistai-ilta kello 21.30 syöksyy televisiosta meidän olohuoneisimme. Me olemme kokentuneet Jarmon luokse aina katsomaan näitä seksielokuvia, että me sitten tietäisimme, miksi me olemme tuohtuneita. Sieltä on tullut tällaisia elokuvia kuin Kanki Kukkonen sarja, Holmes kanatarhassa, Big Ben ja Iso Aasi, Reikä hukassa, Emma ja Juurekset, Nännin näkyvissä, Saamelainen ja Kumiankka, Nahka-ankka seikkailee tällaista törkyä. Sieltä tulee joka tiistai-ilta kello 21.30. Muistakaa katsoa. Mutta aina on olemassa, muistakaa nuoret lampaat, yksi, jonka puoleen voi kääntyä. Aina on olemassa yksi osoite, mihin sinä voit kirjoittaa. Aina on olemassa hän, joka jaksaa kuunnella sinun pienimpiäkin valituksen aiheitasi. Niinpä me siis kirjoitamme nyt hänelle. Hänelle ei mikään ole liian mitätöntä ja pientä. Ottakaa kynä käteen ja kirjoittakaa sanelun mukaan. Herra presidentti, minä, nuori lammas, olen tuohtunut siitä ja siitä ja siitä. Ja kouluissakin opetetaan, että lapset tulevat jotenkin kummallisesti, kun isä ja äiti möyhivät sängyssä. Eihän se niin ole. Haikaraa ne lapset tuo. Savupiipusta ne tipahtavat sinne vaan sieltä takan kautta. Siksi on olemassa mustia ja valkoisia ihmisiä, joista valkoiset ovat näitä herran lapsia ja mustat ovat sitten mitä lie. Minä olen tuohtunut siitä, kun pienenä tuli kiekko munille ja nyt tulee pornoa televisiosta. Niin, näkemiin. Herra varjele, saakeli kun pistää vihaksi. Mitäs helvettiä sinä mulkoilet? Kirjoita. Niin. Pankkien luottotappiot ovat löysän rahan päivinä kasvaneet satoja miljoonia markkoja. Lainojen takaisinperintään on siksi kiinnitetty runsaasti huomiota, ja Suomen Pankin uudet perintäohjeet on jo otettu käytäntöön useimpien pankkien kohdalla. Hei, nyt kyllä katkotaan siltä jalat. Jalat vai? Et sä Dyrka vieläkään muista, että meidän pankilla on uusi perintälinja. No kyllähän mä sen nyt muistan, mutta kun täällä mun papereissa lukee aivan selvästi, että näin alkuvaroitukseksi sormet. Mutta eihän siitä nyt tule mitään. Vaikeissa tapauksissa on oltava suora toiminta. Et sä Mäntti halua päästä eteenpäin. No okei, mennään. Katkaistaan vaikka pää. No älä nyt käy kuumana. Salve. Vai mihin itämme capitis dolores cruciat? Netu tantum laboraveris. Vale. Kirkkovene. Melahan katkesi alussa jo, airot vain jäivät. Se mitä saareksi luulimme sumua oli, jäljelle jäi siis soutaminen. Kun huomasin selkäsi hien tarkoituksettomuuden, tajusin, meidän on tehtävä aurinko ja rata ja laki tähän sumuun. Kirkko on rakennettava, Jumala on luotava ja rukoiltava, sillä mela ei koskaan palaa, ei myöskään saari. Pisaran selkäsi hiestä pyydän, sisar, omaani sekoitan sen, kirkkomme kupolin kultaan.
pidempi. Kuvasto on tulossa. Hobby Hall. Tuttuja kotoa. Tuttuja kaukaa. Ja vieläkin kauempaa. Tuttuja televisiosta, radiosta, elokuvista, videoilta. Tietoa, viihdettä ja yllätyksiä. Katso. Ilmestyy joka viikko. On hyödyksi joka päivä. Ja joka lähtöön. Katso. Tuutteko te surffaamaan? Tullaan. Mutta ensin syödään tukeva aamiainen kelloks frostiisien kanssa. Onkohan no edes hyviä? Orjan hyviä. Hienoa. Wow! Orjan hyviä. Iloinen uutinen Kiinasta. Kiina tiedottaa. Kiinan demokratisoituminen jatkuu. On kehitetty kaikille kansalaisille yhteinen yksi ja ainutlaatuinen passikuva. Joo. Tänä vuonna demokraattinen valtiomme myöntää 3 kansalaiselle passin. Joo. Tällä passilla kansalainen saa vapaasti viikon ajan matkustella Kiinan sisällä listiin lastiin. Joo. Säätila tänään kello 16. Sisko tahtoisin jakaa kanssasi tämän yön. Sydän liikaa lyö. Maailma on totta. Maailma on totta. Asfaltti on kuuma, eikä moottoritie liiku. Moottoritie on kuuma. Joten kuumuutta kestää koko ensi viikon tällä alueella. Vissiin. Ehkä. Kyllä kai. Todennäköisesti. Saattaa olla, että kestä. Ja ulkoministerimme pitäisi olla taas tulossa. Tuolta hän saapuukin lentokoneesta. Päivää, herra ulkoministeri. Hämmästyttävää. Kävelevä puu. No, te olitte taas jossain kokouksessa. Missä päin te tällä kertaa olitte? Olemme tulleet siihen tulokseen, että ylimääräinen matkustelu on saatava karsituksi pois ja sitä varten olemme lähdössä pitemmälle kiertueelle ympäri Euroopan ja maailman parlamentteja. Tämä matka tulee kestämään 2,5 kuukautta valtion ylläpitämää juhlaa! Haluatteko kommentoida, eikö tämä tule kalliiksi äänestäjille? Tulee! Kiitoksia oikein paljon ja tervetuloa nyt seuraamaan taas kerran sitten tätä tuplaatko, kuittaatko vai munaatko tietovisaa. Ja meillä on tällä kerralla vieraana kilpailemassa aivan pääpalkinnosta yksinhuoltaja äiti Pohjois-Karjalasta Margaret Voipyllykkä, joka kilpailee aiheenaan yleistieto. Ja meillä on vieraina täällä sitten, meillä on Kellokosken iltalukio 3B-luokka. Aplodeja heillekin noin. Ja sitten pitemmittä puheitta me lähdemmekin kyselemään ja kysymme nyt sitten Margaret Voipyllykältä, että tämä on kaksiosainen kysymys ja kuuluu. Mikä oli sen uppoamattomaksi mainostetun matkustajalaivan nimi, joka upposi neitsyt matkallaan Pohjois-Atlantilla vuonna 1912? Pohjois-Atlantilla tietenkin voidaan sanoa, että onko se Atlantilla vai Atlantilla. Tästä on 2 eri ilmaa. Eli mielipidettä, eli mielen ilmaisua, että miten tämä sanotaan. Siis sanonta tapaa tai tapaa sanoa lienee yksinkertaisempaa ehkä sanoa tapaa
sanoa. Eli siis sanalla on niin kuin kaksi merkitystä, eli synonyymiä, eli samaa tarkoittavia suomen kielen sanakirjan mukaan. Ja tässä tapauksessahan se kuului, että sanotaanko Atlantilla vai Atlantilla. Titanic. Mitä? Se oli muistaakseni Titanic. Mikä oli? No se laiva siellä, Se laiva, aivan, sieltähän se tuli. Kun kaupan hyllyltä se vastaus, taikka niin kuin pyssyn suusta, jonne sitä kärmettäkin ajetaan sinne pyssyn suuhun, kuuluu olevan kovasti vaikeata se kärmeksen ajaminen sinne pyssyn suuhun. En paljon itse kokeillut ja sitten seuraakin mitä puheitta kysymyksen toinen osa, että luetelkaapa matkustajien nimet aakkosjärjestyksessä takaperin. Siinäpä meni Pohjois-Karjalan yksinhuoltaja äiti vähän vakavan näköiseksi. Otetaanpa oikein lähikuvaa koko kansalle, kun on niin makoisa ilme tuossa. Eipä tiennyt. Ja jos siinä meni sitten se 1 000 000 markkaa sieltä yksinhuoltaja äidin pussista. Eiköhän heitellä kaikki sitten tomaateilla. Tuokaapa niitä tomaatteja sieltä. Käypä sinä hakemassa ne tomaatit. Heitellään tomaateilla häntä ja huudetaan yhtä aikaa kaikki, että tyhmä. Ai kun on hauskaa. Sillä lailla ja seuraavan kerran me sitten taas tapaamme 2 viikon kuluttua. Ja nyt Margaret voi pylkä lähteä häpeämään kotiinsa. Eipä tiennyt. Hei. Auto, tukakuivaa ja yhdistelmä, joka saavutti suuren suosion naisten keskuudessa. Nyt myös homoille. Vain kellistä. Pyllistä. Kääk! Miss Fakejev on mun kutrit! Voi Samperliini! Sä senkin koneessa sait mun kutrin ja mä olin juuri ottanut niihin minivakuja ja kaikki. Se senkin paha masina paha. Kaakkiseen! Saaks hevi jätkät tätä lainaa? Skittä pitäis ostaa! Te poris keikka stadionilla! Rumpa pitäis ostaa! 50 000 katsojia! Ja huilu pitäis ostaa! Ilman peisiä ei tuu mitään! Totta Mooses, pankkimmehan myöntää hevijätkille erityisiä hevilainoja. Niissä on hieman hevimmät korot, mutta kyllä hevilainaa myönnetään sen takia, että pankkimme on hevimusiikin ystävien asialla. Ja näin ollen nämäkin hevimuusikot voivat saada pankistamme hevilainan. Älä sä homo bamlaa! Pappa sä oot okei! Hieman urheilutuloksia Kalevan kisoista. Ei tuloksia. Tosin räty tiputti keihään varpaileen ja sai tästä palkkioksi moottorisahan. Ringan Ropolle taas annettiin polkupyörä ja tästä syystä aionkin hakeutua Afrikkaan sellaisen poppamiehen luokse, joka pystyy taikomaan minusta satulan kyseiseen pyörään. Vai että Ringan Ropon polkupyörän teikäläisen naamasta satula? Lepperi! No, kai se Ringakin katsoo, mihin lepperiin perseensä työntää. Riminillä on tavattu vihreätä salaperäistä levää ja on epäiltykin, että siellä on ollut joukko kovia tupakkamiehiä uimassa, koska lima oli vihreätä ja erittäin sitkeätä ja vaikeasti poistettavissa. Nyt meillä kuitenkin on täällä Viemäri TV:n studiossa odotettu, kaivattu vieras mäkimies Matti, joka on alkanut ajamaan rallia. Matti, mitä sinulle nyt kuuluu? Ralliako on ollut mielessä? Joo, sanotaan näin, että kyllä on ajateltu Tiina ja
näiden kanssa. Että kyllä niin ralli on semmoista touhua, mistä mä niin varmaan eniten tykkään, että se ressi multa tulee poistaa niin kaikki nämä ressitilanteet. Että tärkeitä paikkoja on tosiaan Minnan kanssa suunniteltu. No, montas kartanlukijaa sä meinaat tähän autoon oikein ottaa? Kyllä siinä tarkoitus on totta kai käyttää siis niin kuin ainakin Mariaa, Liisaa, Irmaa, Hellää, Irinaa, Tiinaa, Kaisua, Liljaa ja Tyyneen. Että joku näistä joutuu kuitenkin hoitamaan nämä kumihommat kuntoon. No, kun sulla on naama noin turvoksissa, oletko ryypänyt vai onko se joku virus iskenut? Joo, siis mulla on toi sikatauti nyt päällä ja se on 3. päivä jo niin kuin menossa. Et mä luulen, että siihen naapuriravintolasta lääkkeet löytyy. Et ei häikkää sen puolesta. Ja Hiihtoliitto maksaa? Hiihtoliitto maksaa kaikki nämä lääkkeet. Et ei mun niinku omasta budjetista tarvitse panna paljon paskan vertaa, että mä saan niinku kaikki vähennettyä pois sieltä. Sori lehdistölle, anteeksi tuommoista pikkumokasta. Kato, tervetuloa taas tänne Kakettako ohjelmaan. Täällä ranskalainen tietokone analysoi julkisuuden henkilön, minkälainen tyyppi tää on ihan leikkimielinen peli. Ja tänään meillä onkin iltana nyt on hömppähausa tästä. Hönttähausa oli, niin joo. Tervetuloa Hönttää. Mitäs koulu nyt? En oo nykyään enää mikä hausna. Slutsula, mä oon vaihtanut nimen nykyisin. Niin kuin nimi on vaihdettu. Lyts. No vääntäkäs nyt ne savet, ei tässä koko päivän aikaa odotellaan. Vääntäkäs nyt ne savet sinne vaan, niin ranskalainen tietokone analysoi sitten. Minkälaista sitten oikein? Te olette paskaa puhuva, julkisuuden kipeä, joka ikisissä kissan ristiäisissä esiintyvä iso paska. Olette istuneet liikaa itsellenne liian hienoilla palleilla. Ehkä olette seksuaalisesti kieroutunut. Olette harkinnut lesbolaisuutta. Ulosteista päätellen olette myös imbesilli. Älykkyysosamääränne on sama kuin tervapääskyllä, eli 0,1. Ihmeen pitkälle olette pötkinyt elämässänne noilla aivoilla. No, mitäs nyt piti, oletko tuollainen tyyppi, kun tietokone sanoo, analysoi sut? Joo. Kyllä tietokoneet tietää. Kiitoksia käynnistä ja näkemiin. Nähdään myöhemmin taas. Sitten jossain julkistilaisuudessa. Noin. Kiitoksia yleisöstä. Lehdeltä toimituksemme sai lukea, että korkeasti arvostettu lässyttävistä likoista lutuisin, amazoneista armastetuin, armoton alkulima ministereistä mitättömin vapputaipale on nimittäin heittänyt ilmaan toimituksemme mielestä kerta kaikki sen loistavan ajatuksen varusmiehet lastentarhatädeiksi, johan löytyisi kurit natiaisillekin, kun Suomen sotilas Kalasnokin kädessä karjahtelisi riviin järjesty taakse poistu maahan ylös. Siinä kuluisi 3-vuotiaan päivä sutjakkaasti, kurissa herran nuhteessa ja isänmaallisessa hengessä. Ja aiheeseen liittyen Veka on käynyt tutkimassa simputusväitteiden todenperäisyyttä. Ole hyvä, Veka, tai se mikä sinusta nyt on jäljellä. Minä kävin Pohjan prikaatissa kovia keskusteluja kapteeni Armas Toivo Kovakouran kanssa ja hän sai minut vakuuttuneeksi, että kyseisessä joukko-osastossa ei harrasteta simputusta. Sattuu. Joko? Siinä oli kaikki tältä iltaa. Hyvää huomenta. Nimeni on Keijo. Olen... Ei tää on kestää. Mitä vaan oikeuksia nyt käsittelyä? Tämä on poljestaan. Tämä ei käy peliin. Come inside and take a seat. All right, we're so glad that you're here. Now come on. Have a drink or some coke, gasoline or some rope, a guillotine or you're gone. Don't turn around.
taisivat olla tuossakin. Kyllä. Tuossa mikä tuo oli kulkuneuvo. Terveli. Se on kyllä hyvä reki, mennään katsomaan ne. Ja missä ne kurmut muiluvat? Eihän perintele. Pysähtykääpä siihen. Oletko ne täällä? Sanokaa luosto! Luosto. Nunnuka. Kyllä tämäkään ole sen näköinen. Sanokaa lystinpitoon. Eivät nämä taida ymmärtää suomea. Minusta tuntuu, että nämä on kaikki ihan juunteja. Hei, tulkaas maksamaan. Lähden maksamaan sinne. Ne ovat kyllä niin persoja sen rahan perään täällä. Kyllä ne on et en mä kyllä niin perusta siitä. No mutta eihän tää mitään Suomen rahaa. Hoosen Lapin rahaa, Juntti. Me kyllä pääse pakkaan. Me löydetään teidät mistä vain. Me hajotetaan koko Helsinki ja tapetaan kaikki yhdet tämän. Saakutan nunnuka pellet. Meitä ette kyllä. Pojat, ottakaa, mennään pissalle. Pissalle vai? Ammutahan yhdettä mihin kaikki. Me löydetään teidät.